valinsinööri, hei, moi, terve ja muuta sellaista. Mä oon tässä nyt tätä avoautoa justiinsa purkamassa ja siistimässä maalaamista ja ruostekorjauksia varten. Ja mä ajattelin, että tehdäänpäs tästä aivan oma videonsa, niin ei tule aivan niin kauhean pitkiä näistä, niin mistä, no siis tästä antennin poistamisesta ja siistimisestä. Eli tuossa Capriossa niin on tällainen ihana radioantenni täällä perällä ja jonkun mielestä varmaan oikein kaunis, mutta itse en oikein nauti tästä, niin mä ajattelin, että mä voisin poistaa tämän kokonaan ja hitsata umpeen ton reiän ja tasotella sen nätiksi, koska ei tälle ole mulla oikein mitään käyttöäkään, koska tuo radio kuuluu joka tapauksessa tosi huonosti, niin aina oikeastaan tulee kuunneltua vaan puhelimen kautta sitten Bluetoothilla musiikit, niin otetaanpa tuo tuosta pois. No, helppo homma, vaan niin kuin tiedetään, niin ei se koskaan oikeasti helppoa ole. Mä nimittäin osaan kyllä sujuvasti ruuvata irti tästä tämän. Näin. Tämähän voi ottaa irti ihan vaan, tai pitääkin saada irti sen takia, että pitää vaikka käydä pesussa tämän auton kanssa, jos joku nyt tykkää käyttää automaattipesuja. Itsehän en tietenkään tykkää, mutta noin, niin siihen jää tuollainen kaunis nysä sitten paikallensa, mutta olipa vaikea keksiä, millä tuo lähtee tuosta irti. Tässä nimittäin, no tuossa on sellaiset pienet lovet, mistä saa kiinni pikkasen jollakin työkalulla, kiintoavaimella tai muulla, ja sitten muuta siinä ei oikein olekaan sitten. Siitä kun pyörittelee, niin tää toisella puolella on tämmönen vastakappale, näytän teille miltä se näyttää, niin tämä koko hässäkkä pyörii tässä vaan sujuvasti ympäri ja se ei oikein niin kuin kummene se asia siitä yhtään miksikään. Niin aika pitkän tovin tuotanut pähkään, että mikäs tässä nuo, ja vähän niin kuin oli jo siinä toisessa kädessä rälläkkä melkein, että nyt sipaastaan se poikki tuosta, että päästään tuosta eroon, mutta nyt mä ehkä lopultakin sitten kuitenkin keksin, että kuinka tuo tuosta lähtee irti, että niin kuin vähän etukäteenkin arvasin, että tyhmäksihän tässä taas itse tuntuu niin kuin aina. Mä yritin Googlellakin haiskella, että miten tämmöisen saa irti, ja ne oli kaikki vähän eri mallisia, mitä sieltä löytyy, että mä en tiedä, mikä, onko tää joku jälkiasennus vai onko tää joku harvinaisempi viritys vai mikä, mutta kun ei oikein meinannut löytyä tuosta samanlaista systeemiä, että kaikissa aina puhuttiin, että siellä oli joku boksi sähkösysteemi tuolla. Tämä voi olla sähkötoiminenkin tuo antenni, niin. Joo, no mäpäs näytän, mitä tuolta löytyy. Eli koitetaan tuikata tämä GoPro tänne. Tuolla näette, mitä täällä alapuolella on. Tuollainen tötsä, mihinkä menee johdot, antennijohto ja joku tuollainen toinen lieko. Tuo sitten nyt sitten, onko tuossa jotakin sähköä oikeasti. En mä nyt kyllä oikein tiedä. Mutta vielä ei ole mitään mutteria tai pulttia, eikä oikein mitään, mistä saisi kiinni. Tuo ei lähde vetämälläkään irti, tuo metallinen osa tuosta, vaikka siellä tuommoinen sauma vähän niin kuin näkyykin tuolla, mutta ei irtoa, ja tuntuu, että pelti vaan menee lommalle, jos kovin yrittää vetää. Nyt kun tulin oikeastaan uudemman kerran tänne talliin sitä ihmettelemään, niin nyt hokasin sitten katsoa tuonne. Tossahan on aivan selvästi kuusiokololle paikka, niin olisiko nyt niin, että otetaan tuosta kiinni, pidetään tuo paikallansa ja sitten pyöritetään tuota alempaa osaa tuolta, niin voisiko olla niin, että sitten tuo irtoaa. Mun mielestä voisi olla, mutta kohta se nähdään. Tuolla sit on hyvä pitää tuolla jakoavaimella paikallansa ja tai olisiko se kuitenkin, en tiedä kumpi on parempi. Tästä ainakin pystyy näin sujuvasti pyörittämään. Tämä tulee pois täältä, kuulkaa. Täällä ei kyllä häävisesti kierrettä ollut täällä sisällä. Jaha, se tuli vaan nuo. Tulikohan tässä nyt intoiltua vähän liian aikaisin, koska sieltä lähti nyt vain tuo pelkkä kierrepätkä tuosta pois. Hermothan tässä menee, niin työkalut kovenee. Jäähdytellään nyt vähän välillä. Tämä mun terä on oikein erinomaisen huono, niin se hidastaa tätä toimintaa. Sillä tuosta pääsi eroon. Nyt on siisti reikä siinä ja en tiedä sitten mikä se oikea tapa tälle olisi ollut. Ehkä se tästä selviää, kun tätä hetken pyörittelee, mutta tärkeintä on, että se on ainakin irti. No tästä se nähdään, mikä se oikea tyyli olisi ollut. Se on sen verran lämmin kyllä vielä, että pakko laittaa hanska käteen.
tämä pienempi osa oli siellä päällypuolella, niin kuin tuosta alemmasta näkyy tuolta, niin kyllä siinä kierteet oli, että tämä olisi pitänyt pystyä ruuvaamaan siitä irti tavallaan niin kuin mä yritinkin, että noi lovet, mitkä tässä nyt sitten oli tuolla, niin niistä sen olisi voinut sitten pyöritellä irti, mutta kyllä tämä oli niin yhtä puuta jo, että ei se siitä mihinkään tullut. Eli tämän kun olisi saanut tuosta ensin tämän irti, niin nuo se olisi tullut sieltä sitten pihalle, mutta se oli niin hapettunut jumiin, että ei onnistunut. Niin. Mä mieluusti aina yritän semmoisia sivistyneitä konsteja käyttää, mutta kyllä näiden vanhojen romujen kanssa niin se väkivalta vaan joskus on paras ja nopein ratkaisu, niin näin se oli nytkin. No niin, tuohon leikkasin tommosen peltilätkän, sitten se on magneetilla pistetty siihen kiinni, niin eiköhän käytetä sitä tuohon reijän täyttämiseen, niin tuosta vähän hitsikepakkoa käteen ja ruvetaan pikkasen tökkimään siihen metallia. Noin pieniä, vaan tommosia täppejä tonne joka reunaan tuosta ja vähän välillä paineilmalla jäähdyttelen sitten, ettei se kovin lähtisi vetelemään tuosta ja no sitten katsotaan kuinka kävi ja vähän vasaraa, että saa sen sinne oikein asettumaan, että mieluummin vähän kuopalle kuin koholle, koska aina sen pystyy täyttämään sitten pakkelilla myöhemmin. Ja toisellekin puolelle sinne vähän hitsaillaan lisää tavaraa tuosta ja keli ei oikein suosinut tuolla ulkona, niin koitetaan tuossa se askarrella ja semmonen siitä tuli ja aivan hyvältä näyttää, paitsi tietysti vaatii kovasti höyläämistä tuosta vielä, niin rälläkkä käteen ja tuommoisella jollakin, mikä laikka tuo nyt sitten on, tuommoinen kuitulaikka, niin sillä siitä ylimääräiset pois ja otetaan samalla maalia tuosta ympäristöstä sitten ja siellä näyttää, että pientä tuommoista ruosteen alkuakin oli, nyt kun sitä tuosta hioo, niin ihan hyvä, että tuli otettua siitä enemmän ja nyt sitten liukkarilla tuosta vähän putsaillaan tai mitä liian jotakin tinneriä tuo nyt sitten mahtoi olla, mitä tuossa käytin, että lähtisi ylimääräiset pois ja lasikuitupakkelilla rupean sitä täyttämään, löytyi tämmönen jämäpurkki tuolta sitten hyllystä taas, niin sehän on aina arvotus, että miten ne toimii, mutta kylläpä tästä taisi aivan käypästä tavaraa sitten tulla, kun sitä tuossa vähän vatkaili ja tuohon tyylikkäälle alustalle laitetaan ja sitten kovatetta siihen kaveriksi, hyvin tieteellinen silmämääräinen määrä sitten tuohon pätkäytetään päälle ja sekoitellaan antoisasti sitten tuossa, niin eiköhän siitä tuo oikein hyvä massa sitten tuosta, ja toihan on aika tämmöistä sitkeän tahmeita toi lasikuitupakkeli, että se ei ole ollenkaan niin kivaa työstää, mitä semmoinen muovikitti sitten on, mutta tämmöisen mahtavan lastan löysin, vähän iso, mutta toisaalta sitten saa tasasta, kun sillä kiskoo peltiä myöten tuossa, niin koitan sillä levittää tuohon, ja se on parempi tuommoinen metallinen tämmöiselle lasikuitukitille, tai näin ainakin luulen, koska se on vähän kovaa levitettävää, niin se muuten helposti joku pehmeämpi lasta voisi taipua sitten, ja sitten ei tule suoraan jälkeen. Mutta tuolla tavalla koitetaan saada riittävä klöntti sinne. Ja hiotaan tuommoinen joku hioma hiiri vai mikä tuo nyt sitten on tuommoinen ihme pikku vempeles, niin sillä nyt näyttää olevan aika kätevä hinkata sitten tuosta tasaisemmaksi. Ja pölyä sitä tulee ihan mukavasti tietysti. Ja olisiko siitä nyt enimmät sitten napsittu pois, ja aina hyvä kädellä vähän kokeilla välillä, että alkaako se tuntumaan tasaiselta, vai vieläkö pitää hinkata menemään, ja näköjään mestari ei ollut tässä ihan tyytyväinen vielä, vaan jatketaan työstöä sitten vielä hetken aikaa. Tuo sitten vielä lähikuvaa, vähän joka suuntaan koitan liikutella, että tulisi tasaisesti se hiottua, ja vähän alkaa näitä vanhoja maalikerroksiakin jo paistaa tuolta, niin siitäkin jo tietää, että nyt aletaan lähestyä niin kuin oikeita tasoa, ja no tuossa sitten malliksi vähän jotain takaluukkoakin samalla, niin tässä välissä tuli tietysti se muovikitti ja sitten sinne epoksia, mutta ne on näköjään jäänyt kuvaamatta, niin ei niistä sen enempää. No nyt tää on käytännössä täysin sileä tää antennin paikka, että laitamme tähän nyt vielä sen mustan hiomavärin ihan jo senkin takia, että saadaan se musta pohja sitten joka paikkaan tänne maalin alle, niin mutta muuten tää on mun mielestä niin kuin aivan sinänsä niin valmis toi pinta. No nyt siinä on se musta hiomaväri kiskastuna sitten päälle, se näkyy tuossa. Ja tuossa on sitten laitettu jo värimassaa siihen päälle, eli alkaa näyttää jo aivan autolta tässä kohtaa. Ja sitten massan päälle tulee lakka tuossa, ja tässäkin mennään sitten vähän laajemmin kuin vain tätä yhtä kohtaa, mutta nappasin sieltä pienen klipin nyt sitten, missä juuri tuo kohta sai vähän lakkaa niskaansa. Ja nyt on sitten lakkaukset valmiina, ja kyllähän se jollakin lailla siinä kiiltelee ja lattia on mukavan tahmea ja ihan jo niin kuin tuntuu, että tästähän voi tulla järkevän näköistä jälkeä ja ei tuossa ainakaan näy mitään semmoista ikävää monttua enää siinä antennin kohdassa, että en itse ainakaan siitä erota mitään sellaista, että missä se sitten siinä alun perin oli.
tuosta päältä tuo pinta on roskista huolimatta ihan ok. No niin, nyt tuli tämä pikkuprojekti tehtyä tässä. Tästä tuli tosiaan tämmöinen oma video, vaikka tämä on tässä niin kuin muiden hommien ohessa sitten edennyt, mutta mä ajattelin, että tämä voi olla semmoinen, mikä voi jotakin kiinnostaa ihan näin niin kuin yksittäisenäkin aiheena, että miten tuommoisen antennin paikan voisi sitten saada siistittyä pois, niin tämmöinen sitten tuli, ja katsotaan sen vielä tuo lopputulos tuosta. Täällähän se jossain oli, ei sitä nyt tuosta oikein enää erota, että missä kohtaa se antenni siinä on ollut. Kamalan likainen, pölyinen tuo on tuo pinta tuossa, että se nyt antaa vähän ikävän kuvan tästä touhusta, mutta siis aivan hyvä siitä tuli. Se vaatii vielä sen vesihionnan ja myllytyksen tämä maalipinta. Joka tapauksessa näette, että täällä on jotakin tämmöisiä roskia tuossa sitten, mikä toivottavasti siitä vähän sitten paranee vielä tässä hommien edetessä. Mutta mälyttömän koetut kiitokset videon seuraamisesta taas sinne, niin palaillaan seuraavissa seikkailussa ja hei!